kaikki ja tervetuloa tähän kolmosointeeseen Secret Santasta. Sitä edelleenkään lausuta noin. Jaa, ihan sama. Tässä tosiaankin kaikki nämä tyypit, jotka on multa takana. Ja niin lähdetään shoppailemaan. Mä tämän hankin sulle jotain hajopettakaa. Bra. Hei Hertta, haluaisitko tulla shoppailemaan munkaan nytten? Okei. Mä oikeesti tiedän, että mä hankin sille mun tyypille. Tää on niin vaikeet! No niin onkin! No siis mulla ei oo niin vaikeet, tai no... Mulla ei mitään ideaa, mitä mä hankin sille. Kun askartelisin tänne. No siis ei mitään ideaa. Sama. Mä en osaa askarrella. Eikä mäkään, kun musta miten mä askartelen sen. Mä oon varmaan tosi pro. Skorukauppaan. Okei. No niin mennään. Mä tein tarkalleen minne mun pitää mennä. Tai ihan sali ansaitsee parasta. Tai siis ei se kyllä ansaitse sitä, mutta ihan sama. Mulla on tosi paljon erilaisia koruja. Niinpä. Mä hattuspattees. Sinäkin. No joo, totta kai. Matsis ne haivatta. Okei. Ata maksaa 50, ei edes niin paha kuin jossain keksillä. Okei, bye. Ja paljon se maksaa? Joo, tää yksi olisi semmonen 30 ja tää toinen olisi 45. Okei. Saatko mä näistä niinku aikaa, jos me yhdistennään? En mä tiedä, mutta tästä tulee jotain tosi upeeta. Jos näeksä mitään? Niin miten sä voit askarrella tolleen? Sulla on tota kangasta sun silmien päällä. Kelle Eikä sitä ole. antaa, mutta se ei varmaan tule aika hieno. Ei paljon. Ei siis millään hiljaa. pahaa. Mun mielestä tulee sika cool. Mutta Vitsel Journal, tää on jotain kangasta. Ja se on vähän hienoa kangasta, niinku jotain upeat kangasta. Ja sit se vitsi kun se on vielä niinku tommonen vaaleanpunainen ja sitten glitteris niinku kaivolla. Jos Bero tykkää tästä, niin sit ehkä Leila-liikin tykkää tästä. Näyttäisi, että kaikki alkaa tulla tänne, niin kai voitais varmaan kuva outro. Kiitos kun otit tän video. Eli tää oli tässä, että seuraava osa on sitten se ihan vika-osa, missä katsotaan lait, eli paras osa, ja mulla ei tule olla kaikista tärkein. Mutta tosiaankin, niin muista tykkää tilata, jos et ole vielä tehnyt. Ja hei. Bruh.